Tuli Oikotilla vastaan tämmönen tosi kivan näköinen kolmio Turun Martista. Edustaa tämmöstä loft-tyyliä ja on kyllä tosi valoisa. Pohjaratkaisukin on hyvin toimiva. Erityisesti mä tykkään tästä keittiö-ruokailutilasta ja on tää lähes 4,5 metrin huonekorkeuskin aika näyttävä. Tehdäänpä nopea kotikoanalyysi ja katsotaan, että mitä tekoäly tästä sanoo. No yläpeukkua ainakin tulee. Pyyntihinta näyttäisi olevan 4% yli vastaavien kohteiden mediaanihinnan. Perustelut hintaeroille vaikuttaa ihan uskottavilta, onhan tää aika uniikki kohde. Riskitasotkin näyttäisi olevan aika maltilliset. Eikä täällä riskiluokissakaan näe punaista missään. Orsi-vesistä on maininta, että ne on ollut haasteena tällä taloyhtiöllä. Mutta muuten aika matalalla tasolla kaikki nämä luokat on. Täällä raportin loppuosassa tekoäly hieman asettaa sen kyseenalaiseksi, että kuinka tehokkaita nuo parven neliöt on. Mutta kaiken kaikkiaan kiinnostava kohde ja on vielä aivan Aurajoen rannan tuntumassa. Mutta käykää itsekin testaamassa tätä kotikon analyysipalvelua. Se toimii etuove- ja oikotie-ilmoituksiin ja kommentoikaa sitten mitä tykkäsitte.